Joo, kyllä. Hei Sam! Mä se kaveri. Hei! Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälleen kerran uuden indie-pelikokeilun tänä vuorossa. Sam! Siinä on kolme aat, että se pitäisi olla vähän korostetummin. Mutta tää on kuulema semmonen... vähän niinku semmonen niinku... veden, niinku sä oot jossain, niinku jossain bunkkerissa tai jossain, ja sitten sua, niinku, sun, niinku, sulla on niinku narraationa sä etenet tässä pelissä, vähän niinku Stanley Parable. Ja mä tykkäsin tosi paljon Stanley Parablesta, että minkälainen idea siinä oli, mikä se oli se. Ja tottakai siinä paras juttu oli se ite narraatio, se kommentoija siinä koko ajan. Se oli niin just semmonen, niin brittiläinen, niin upea ääni, ja sit se jutut, mitä sanoin, ne oli tosi hyviä. Joten tää Saamo on vähän niinku samanlainen idea. Että se on tosi sarkastinen semmonen narraatio ja tyyppi, mutta mitään muuta mä en tiedä tästä, joten mennään suoraan Start the Game! Miks tää onkin endings niinku valmiiks? Pysy mä niinku menemään sen osa. Okei, minkälaisia loppuja tässä on? Okei, remember, right mouse button means the right choice. Left mouse button means the wrong choice. Use RB and LB on the gamepad. Okei. Eli oikee, vasen, väärä. Selvä. Oikee on oikee, vasen on väärä. Selvä. Mä haluan kontinua. Voiks mä kontinua? Good morning, crew member number 341. Okei, nyt mä pääsin. Welcome to day 37 of your service aboard the Trieste. More? Normal. Cool. Power levels, normal. Ventilation and life support systems, normal. Sensory array status, normal. Automated navigation systems, normal. Onboard vessel lighting, normal. Life support systems, normal. Recycled air quality, normal. Life pod status, normal. All systems green. Calculating necessary required information delivery. Tyyppi, voit sä niinku, okei, kiitos. Mut miksi tuossa oli esitekin, tuossa oli niinku jotain tässä niinku näin. Tässä on niinku, presenting today's duty. Your duty is to carry out the daily operation of the research vessel Trieste. Älä vuotaa nämä. To aid you in your daily maintenance, you will be assisted by system automation assistance and analysis matrix, or SAM. SAM! The purpose of SAM is to assist you in your daily maintenance of the vessel, as well as oversee your ongoing mental and physical health. If you require anything during your daily maintenance, please do not hesitate to ask SAM. SAM is your friend. I am your friend. Mä en usko sua. Stand on the marker and submit your daily health check prior to engaging in work. Tarkasta tätä markkeria. Ota hetki, mä tutkin jotain. Niin ensinnäkin, miksi tossa on niinku tämmösiä claw-markkeja, niinku tämmösiä kynnenjälkiä tässä? Että onks mä yrittänyt lähteä pois täältä niinku silleen, että älä pie mua täällä, vai onks täällä joku muu ollut, joka on yrittänyt olla pois kanssa, ja mä oon nyt seuraava uhri täällä. Niin täällä vuotaa nää putket ja mitä ihmettä? Water, not enough coins. Ai sen takia mä sain näitä coineja. Hei, siinä on yksi. Jee! Paljon se vaatii? Paljon se vaatii? Mä en tiedä monta mulla on! Tää peli ei kerro mulle! Repair the submarine! No, en mä tiedä. Mä en oo oikeastaan valtuutettu tähän. Mulla ei oo ok. Mä en oo vaan niinku ok. Okei. Voinko mä käydä suikussa? Mä käydä suikussa! Ei sitten. Okei, mennään ne seisomaan tähän ja katsotaan mitä tapahtuu. Smash scanner submiscan. Ollaanko mä eka kilttejä vai ilkeitä? Ollaan eka ilkeitä, koska ilkeä on vähän niinku hauskempi varmaan. BOOST! Be careful with the equipment. Any damages to the equipment may result in unexpected behavior. Teetkö Sam? No! Stand on the marker and submit your daily health check. This health check is important for your daily optimal functioning. All records obtained during health scan are completely confidential. Scans and personal records will not be sold to third parties. Your well-being is our priority. Tiedätkö, sun well-being ei oo mun prioriteetti. Complete. Crew member unstable. Emma. Please refrain from further damaging equipment. Älä huoli. Mä hoidan sen kyllä. Physical and mental stability. Remember, hygiene is important. You are important. Voiks mä mennä vaan tähän ja tässä vois sulkea tän takaisin? Mä voisin mennä takaisin siihen hypersuneen vai missä mä liian ollutkaan. Voiks mä uudestaan hakata tuon? Okei, mä voin. Okei, mä menen suihkuun. Okei, suihku. Refuse, take shout. No. This is important for you.
Ei oo. Mä haluan olla likainen ihminen likaisessa maailmassa. Näet sä? Täällä ei oo kovin puhasta muutenkaan. Sä Sam, sä oot idiotti. Täällä on niin likaista, niin mä oon vaan jos asun liassa, niin pitää olla itsekin likainen. Tai ei toi ole mikään vähän selitys sille, mutta se on jotain. Personal hygiene and cleanliness are important for your sanity. Blah blah blah. Blah blah blah. Please enjoy this complimentary shower. Wait, what? No! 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 Now that you are relaxed, really? It is time to complete today's routine maintenance cycle. Today's maintenance cycle consists of panel 113. 113. Pitäisikö mun oikeesti niinku... Onks mä vaan nyt ite käymässä suksessa? Please exit and proceed down the hall to the lift. Tiedätkö tyyppi, toi oli ilkeetä. Nyt mä oon täysin läpimärkässä, ettei sanotaan mulle vaihtoehtoja. Heittää mun vaatteita pois. Paitsi onks mä... Okei, mä en edes tiedä. Mä en tiedä, onks mä alasti. Katsot sä, onko mä oot alasti. Jumalauta, mikä robotti. Perversi-robotti. Sehän se on. Open the door. Mulla ei se ollut mitään vaihtoehtoja sille, tai smash the door olisi ollut kovempi. Paitsi taas tommosta, jos rikkoisi, niin ei mun kädet varmaan pysty. Okei. Mene pois tietä. Mä haluan käydä kahtomaan täällä. Tää on aika pelottava siinä mielessä tää alue, niinku, koska tästä tulee tosi paljon meidän Soma. Voi Soma. Soma oli hyvä peli. Coin. Mä unoin täysin, mun pitää kertoa nyt koin. Niin varma. Sä vaan sanot tota sen takia, että sä saisit mun mielen paremmaksi. Mut sä ei tiedä, kaato mulle mitä. Mun mieli ei ole olenkaan hyvä. Hiljaa. Vaiti. Minä en tykkää sinusta. Sinä Sam! Miten sä oikeesti yrität? Sä niinku puhut jollekin pikkulapselle sille, että hei, jos sä teet hyvin, niin sä saat karki. Jos sä teet hyvin, niin sä saat halin. Kaikkea tollaista idioottimasta. Siinä on taas koini. Paljonko koineja mä vaadin näitä? En! Use caution while entering the lift. En! Refrain from injuring your head upon the lift doors. Entäs mä lyön pääni ihan vapaaehtoisesti, silleen bong bong. Do not attempt to leave lift while in operation. Mä hyppään kesken kaiken, mitä siihen sanot? Sä et voi tietenkään tehdä mitään, sä oot saakeli pitää robotti. Tai niinku sä oot vaan joku ääni. Oota hetki, mä etsin. Okei, mä en voi juosta. Niin mulla ehkä saattaisi olla nyt tarpeeksi kolikoita. Mä haluan kuitenkin yrittää kahta, jos siitä joku easter eggi tulisi. Koska se olisikin kiva, näin joku easter eggi. Mä haluaisin kyllä juosta. Estätte senkin saakeli robotti. Säkin oot silleen, ei täällä ei saa juosta. Koska täällä ei oo ketään, ettet vaan törmäis niinku oveen tai mihinkään muuhun. Mä haluun törmätä oveen. Okei. Water vai farkolla? Mä tykkään kuulostaa farkolla, kuulostaa hyvällä. Anna mulle farkolla! Farkolla. Ei, mä saan farkolan! What? No joo, mä join sen! Mitä toi hyödytti? What? What? Uus on farkolla! All the farkolas for me! Pick up cap! Yeah! Okei, no tosta nähtävästi ei ollut mitään hyötyä. Mä ostin noi kolikot ja niinku ostin noi kaksi firkola. Ja mä veikkaan noin niinku tää paikka ylipäätänsä näyttää vähän liian vanhalle, että noi firkolat varmaan niissä oli jotain, ne on varmaan käynyt vähän liikaa, niin niihin on kertynyt hometta ja mä vaan join niinku ihan ensimmäisen. Okei, no mennään tänne liftiin ja katsotaan mitä täällä on. Okei, pitääkö mun painaa jotain nappia? Pitäähän se tottakai. Mä menen alaspäin. Onks täällä kolikko? Joo. This is not the direction to upstairs. Hyvä Sherlocki, sä huomasit. Remember, Sam is your friend. Et oo, kun sä oot kriipiä, mä en tykkäs susta. Mitä muuta mä voin rikkoa täällä? Mä haluan rikkoa vaikka mitä. I want to break everything. Kaikki mikä on vaan mahdollista rikkoa, mä haluan. Täälläkin mä saan suihku ilman haluamattani. Se olisi tarvinnut käyttää mua suihkussa sen takia, että niinku täällä... Behind that door, there are large winged creatures that eat repairmen. What? Sharks. Winged sharks. For your own safety, do not open the door. I forgive you. How about we call this a day and head back to your place? No, entä jos ei? Entä jos mä haluan lähteä, niinku, miksi ne on ylipäätänsä Storagessa? Lentävät hait. Meidän on pakko nähdä tää. It is very boring. Jos tässä sanot, siellä on lentäviä vittiä niinku haita. Mä haluan nähdä lentävät hait. Please do not touch the large buttons on the console.
Pressing buttons is dangerous, especially the left one, since it's a self-destruct button. If you press that button, you will be a dead repairman. No, hyvä, kiitos. Mutta missä ne on ne lentävät hait? Take a life jacket before escaping. Mutta missä ne on ne, miten ne lentävät hait? Sä sanoit, että täällä on lentäviä haita! Älä sä valehtelis mulle. Ei. Cabin, ei. Cabin. Nää kaikki ovat cabineita. Come on, sä sanoit, että täällä on lentäviä haita. Mä halusin nää lentävät hait. Mennään räjäyttämään ihtemme. Eipä meillä tässä maailmassa enää muutakaan. Joten mennään räjäyttämään ihtemme. Se on musta ihan ok. Koska mä en saa nää lentäviä haita. Paitsi... Oh, come on. Okei. Okay. Loop! Yay! Yay! Mä oon 0-5. Sä tiedätkö, ei mitään väliä, koska mä... mä oon kuollu. Samoin, että sinä, Sam, sä tiedätkö, vähän niinku boksai. Totta kai sut voi uudelleen ohjelmoida, mutta mä en välitä! Se oli ilkeä, se kriippali, se kasteli mut. You have unlocked the ending, destroy Trieste. Yay! Restart from elevator. Joo. Koska musta tuntuu, mä haluan tietää, mitä oikeasta napista tapahtuu. Okei, se on kiva, että se niinku pystyy tällä tavalla niinku tekemään, että se niinku restarttaa kesken kaikki sun. Ei niinku joka kerta tarvii mennä tuota alkujuttua. Tosi kiva, tosi kiva. Ilmiselvästi tää peli niinku tietää, että niinku, niinku millä tavalla niinku ihmiset pelaa tämmösiä pelejä, että ne haluaa nähdä mahdollisimman monta loppua niinku samalla peli, niinku pelikerralla, niin se niinku tolla tavalla on tehnyt tämmösiä checkpointteja, tosi hyvin. Joo, mä tällä kertaa uskon sua, Sam. Sam, mä uskon vaan sen, takia, koska sun nimi kuulostaa vähän niinku mun nimelle, jos on vähän liikaa aata, mutta... Ja sit sulta putuu yksi kirja sit lopusta, mutta... Mä painan sitä oikeeta nappia, Sam. Sun ei kannata huolehtia, Sam. Sam, mä oon ihan friend. I'm the friend. Joo, ennen. Toi on niin paras, kun se sanoo tulee. I forgive you. Arva mikä on muu tylsä sun ääni. Pressing buttons is dangerous, especially the left one, since it's a self-destruct button. If you press that button, you will be a dead repairman. Joo, mä tiedän. Press the right button. Nytkö mä näen? Yes, mä näen nyt! You would not enjoy them. Eihän sama. Mä tuon. That is a shark suit. If you wear that, the flying sharks will get you. Do not enter the escape pod. You love it here. The submarine is love. The submarine is life. Don't leave me. Nyt sä kuulostit jopa surulliselle, niin miksi on niinku shark suit? Miks mä, jos mä otan sen, niin silloin ne niinku hait syö mun. Musta tuntuu, että hait syö mut silti, koska jos ne on lentää, niin ne lentää ja vittu tulee syömään. Mä lähen pois. Bye bye! Heippa Sam! Pidä hauskaa siellä, missä liä. Veden alla ootka. Eee, on se ending escape. Mut mä en vieläkään nähnyt niitä saakeli haita. Missä ne hait on? I want to see them. Okei. Okay. No nyt me ollaan kilttejä tälle. Ja me mennään ylöspäin. Okei. Okay. Tällä kertaa me ollaan kilttejä. Mä oon silleen, jei! Joo, mä nyt... Joo, kyllä! Hei, Sam! Mä oon kaveri! Jei! Haa! Et tietenkään, koska sä oot mun kaveri. Wow! Tää on niinku tunnelma vaihtuu joka sekunti. Okei, mut mä en lopeta tätä videota ennen kuin mä näen ne lentävät hait. Mun on pakko nähdä ne lentävät hait. Silleen come on, mun on vaan pakko. Se ei oo vaan kysymys. Se pitää olla vastaus. Okei. Okay. Hirveesti kyllä pitää. Tää paikka on ihan rikki, halki, kaikki ja poikki. Miksi niinku ees sä yrität korjata tätä mestaa? Onks mä oikeesti vaan ainut täällä? Koska se on kiva. No tää niin näyttää ihan kauhea. Ja mä en oo nyt nähnyt missään muualle noita niitä kolikoita. Et mä veikkaan, että mä oon saanut nyt kaikki ne kolikot heitettyä sinne. Ei! Okei, pomo. Mikä voit lausua? Oh shit. Tamper with panel. 7-4. Toi on lähes sama kuin toi. Tarkoitat sitä? Joo, okei. Mä en koske siihen. Mä kosken tähän. Repair failed. Please return to the lift immediately. Hey, man. Entis mä... Oh, come on.
come on, mä olisin halunnut tehdä jotain muuta. Mä olisin vaan, wait, what? Tää on uusi alue. That is not the lift. Don't you trust me? Luotan. Please refrain from following the staircase down. Staircases have proven to be detrimental to the health of panel repairmen. We would not want you to meet a terrible fate, would we? Toi oli ilmiselvä Zelda, Zelda-referenssi toi, että you have made a terrible fate, haven't you? Mass Salesman sanoi sen. Joo, mä yritän kokea vaan pitää silmällä just noita kolikoita, mutta missä ei oo kyllä enää. Ja olisin luullut, että siinä olisi tapahtunut jotain, mutta niin se näyttää silti vaan tapahtunut mitään. Okei, tää menee oikeesti ihan supersyvälle. Näekö mä täällä ne hait? Jos mä täällä näen ne hait, mä oon ihan super onnellinen. Mä oon onnellinen mies siinä vaiheessa. Okei. En tiedä mitään, mutta framerate otti niinku dropin niinku alaspäin. Yhtäkkiä se vaan... No. Yes. Miksi sä sanoo sen siellä toisessa suunnassa? For your own safety, do not open the door. Whoa, I forgive what? You. How about we call this a day and Place? Tää kiersi vaan tänne takaisin. Missä ne on ne wing sharkit? What? Wait. No. Hei, ei. Ei oo ok. There is nothing downstairs for you. It is very boring. Tässä on mitään järkeä. Mä haluaisin nähdä ne hait. Ja täällä ei oo mitään. Large buttons on the console. Come on. Okei, mä menen takaisin sinne liftiin. Mä haluan nähdä mitä se tekee mulle siellä. If you press that button, you will be a dead repairman. Dead repairman. Minä olen dead repairman. Come on. Avaa se hissi sitten, kun sä... Se sanoo, että niinku avaa, niinku, että joo, tee tolleen. Tai onko tää niinku... Musta nähtävästi toi ei oo eri lappu, jos nyt mä menen tonne ja painan niitä nappeja. Musta tuntuu, että mä nyt menen... Mun pitää mennä täältä all the way back. Sinne vitja hissille. Silleen, really dude? Sä ette sano mulle anna mahdollisuutta mulle juosta. Ja sit se on vaan silleen, että mene hissille. Mä olin kyllä hissi eessä, mutta... Ei mua kiinni. Sen takia mä en tykkää susta, Sam. Sä oot valehtelija. Tai sä et jaksa vaivautua tekemään mitään itse, sä vaan kerrot mulle, että hyvin teit, oot oikein hyvä tyyppi, sä sit teet hyvin. Sä mä oon vaan täällä silleen, että sä oot huonoin keskustelija ikinä, mä haluaisin vaan keskustella elämästä, mutta sä ette sano sitä mahdollisuutta mulle. Okei. Ilmiselvästi se sanoo kyllä niinku just tonne tossa vaiheessa, että se sanoo niinku, kun mä eikä luulen, että miksi se sanoo, mutta niinku, mä en silti oo nähnyt niitä. Mä haluan nähdä ne hait. I want to see them sharks. Mutta nähtävästi se on vaan huhupuhetta, okei. Okay. Wait, what? Sä laitat kiinni jopa ite! Okei, nyt... Want to hear an anecdote? 100% of all repairmen who disobey are not good repairmen. Please return to your stasis pod and complete your cycle. Please go to sleep. I'm watching you. Ja jos tiedätkö just sanoa, että niinku tää on creepy tää Sam. Jep, tää on creepy. Voinko mä mennä vaan poispäin? Voinko mä mennä tällä niinku jollekin muualle? Okei, mä en voi enää edes käyttää hissiä. Okei, mä menen takaisin pomoon. Sä et voi olla mun pomo, sä oot kone. Ja niinku ollaan nähty aikaisemmin, sulla ei mitään mahdollisuuksia estää mua tekemästä yhtään mitään. Okei. Jei! Mä tulkoon takaisin koti. Mä menen suoraan mun body, jos mä haluan nukkua sinne loppuikäni. Ja varsinkin... Wait, what? Siinä oli koini! Miksi ne on nollautunut noi koinit? What? Jep, nää koinit on nollautunut. Why? Onks näillä oikeesti joku merkitys näillä koineilla? Sille really? Okei. Okay. Is it coins? Mitä tapahtuu, jos mä otan bettä? I have no idea. Mä en tiedä yhtä mikä tässä on, mikä tää peli on. Okei. Okay. Ota se vesi siinä. Bloop. Okei, se kuuluu, että mä juon sen, mutta se on oikeastaan siinä. Okei, mä menen takaisin. Jei! Ai, tapaat sä mut. Okei. Kiitos. Että sullekin robotti, vaikka sä et yleensä robotit ei nuku. Jei, you have unlocked the ending. Good night. Okei. Restaurata elevaattorista, koska mä haluan nyt olla täysin obedient. Nyt olen kilttejä sille. Vaikka mä viimeksi mä sanoin, että me ollaan kilttejä sille.
Tossakin on kolikko. Damn! Mä en edes huomannut tuota. Attikin idea. Joten nyt musta tuntuu siltä, että jos mä juon 3 niitä, niin jotain tapahtuu. Koska niinku mä join 2, mutta siihen se niinku jäi, se ei niinku tapahtunut mitään. Repairing the access panel is in your best interest. Joo joo, sä selitit tän ja blä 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 blä. Niin, nähtävästi se niinku ehkä unlokkas joku secretin. Mä en ole varma, haluuks mä niinku käyttää aikani siihen, että mä niinku yrittäisin löytää ne. Okei. Open the damn door, mä korjaan sen oikein paneelin. Me voidaan olla tyytyväisiä elämämme Saamin kanssa. Sääkeli Sam. Pistää mut tekemään hommia, mitä sä voisi itekin tehdä. Sä voisit tietkö mennä, vaan johonkin niinku johonkin robottikroppaan ja tulla tekemään ite hommat ja olla täysin tyytyväinen yksinä. Okei, repair panel. Good job. Your speedy cooperation and repair is appreciated. You are doing the right thing. Yeah. Repair successful. Please return to the lift. The lift will take you back to your quarters now. Well, great. Mennään sit takaisin, sitten nähtäis, ruvetaanko me uudestaan nukkumaan niin pitkä, että sä herätät meidät joku syy sille, että täällä taas sattui jotta, kun minä en osaa tehdä meittää. Juman kautta, Sam. You are a good repairman. Yes! I'm a repairman. Musta tuntuu niin hyvälle. Studies have shown that humor increases mental well-being. Really? Would you like to hear a joke? Doodle! A repairman walks into a science bay looking for a panel. Please return to your quarters. Ei. Tiedätkö niinku ton takia sä oot robotti? Koska okei, susta sun niinku mikään sun tyyppi, mikään niinku kukaan ei tykkää susta, koska tommosia vitsiä niinku oikeesti, mikä toi sun olemina? Jos sä sanot vitsi, se ei oo vitsi. Sä vaan sanoit asian, sit sä nauroit sen perään. Se on vähän sama juttu mitä niinku... en mä aloita tätä keskustelua. Mä aloitin yhdessä vaiheessa yhden keskustelun. Ja sit se niinku, se vaan niinku päättyi huonosti. Mut se liittyy tuohon Big Bang -teoriin. Mä sanon sen. Mä veikkaan, että suuri osa teistä rupee vihaamaan mua sen takia, että mä sanon sen, mutta tota... se on niinku yksi syy, niinku tuo niinku just mikä oli niinku mitä toi sanoi ja oli sille, että se kertoi... Se sanoi jo niinku asioita ja sit se niinku nauri sen jälkeen. Niin se on mulla yksi ongelma Big Bang -teorin kanssa, että se niinku... Ne niinku... Varsinkin ne laugh trackit, se niinku yhdessä vaiheessa ne vaan niinku jossain vaiheessa sanoo vaan asioita, jotka on niinku just semmosia niinku... Jotka on vaan niinku yhdistettynä just tämmösen niinku... Niinku tämmösen kulttuuriin, missä niinku myö ollaan, että pelikulttuuri, niinku tämmösen niinku animekulttuuri ja kaikki tämmösen. Ne välillä vaan sanoo asioita niinku perän jälkeen, ne yhdistää vaan asioita. Ja sitten niinku se on yhtäkkiä silleen, että sitten tulee laugh track, siinä ei ole vitsiä. Niin sitten vaan niinku se laugh track tulee, mä oon vaan siinä silleen, että niinku... Missä se hauskuus on? Niinku sen takia mä en tykkää Big Bang -teorista enää. Kyllä mä alussa sit tykkäsin, mutta nyt mä oon sitten tajunnut just sen, että really. Niinku ne vaan mainittaa asiat, jotka on siihen kulttuuriin ylellisiä, ja sitten niinku laugh track tulee ja kaikki on silleen, haha, nörtit naurataan, haha. Ei. Sano se jotain kivaa mulle nyt. Good night. Good night. Be obedient, saatiin seuraava endingin. Okei, mä menen katson quit menu, koska mä haluan tietää, että... Oh! Tässä on tekstit, eikö lopputekstit? Cool, okei, return. Mä haluan katsoa, että endings. Monta tässä on? Hei, me saatiin kaikki endingit! Woo! Jee, me saatiin kaikki endingit! Okei, mä en ole varma, mä luulin, että se niinku se... Just noi kola, tai se Firekola juttu, se oli joku muu endingi. Mä saatiin kaikki endingit läpi! Yes! Mä sain täysin 100% peli, joka oli oikeastaan helppoa 100%. Mutta tää oli tosi kiva. Mä rakastan tän tyylisiä pelejä. Vaikka näinkin, ehkä joku voi väittää, että nää ei oo ehkä pelejä, että nää on enemmänkin tämmösiä interaktiivisia tarinoita. Mutta on nää niinku hauskeja. Nää on just niinku siellä niinku Stanley Parablekin niin aloitti sen. Niin on just tämmösiä niinku sarkastisia niinku kommentteja koko ajan. Ja sit sä vaan seurat ja sä yhdistät siihen niinku tarinan sen niinku kertojen puolesta. Niinku se on tosi hauskaa siinä mielessä. Mutta tää on tosi hauskaa. Jos te haluatte itse testata, niin pelilinkki löytyy jälleen kerran tuolta alapuolelta. Joten, kiitoksia taas kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painas tykkänappia tuolta alapuolelta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit tuottais kelle vaan. Musiikkakaverit oikein kauneena nähdä taas ensi kerralla ja se on... Moi moi!